Mutta ja toi ja vielä toisetkin. Sanotaan näin, että tupla takavoltit ja renkaaleen alas ja todella nätisti siihen paikalle. Nätisti lähtee kiipeämään. Sinne ylös ja otetaan rauhassa sieltä ylhäältä tuomusta kaivurin alta. Takaisin montun pohjalle. Ja hyvin reikattu ja keskittyneesti ja sieltä lähdetään olemaan vaiheessa. Kyllä se lähtee sinne mutta. Jää aivan viime metreille. Arne Johannessenin hieno suoritus. Kyllä. Pääsee keulilla, mutta katsotaan miten hienosti koko kiipeäväni. Sigurður Þórðarsonin alta rautu. Mäen päälle. Tämä tuntuu olevan kohtuullisen helppoa. Helppoa jo tässä vaiheessa, mutta tuo viimeinen sitten jääkin. En tiedä mitä se on. Johannes pääsi prokollaan kiipeämään sieltä. Todella hieno. Ilmat ottaa sieltä. Ja Rossanilta tähän asti hyvin vaivattoman näköinen suoritus. Rossan lähtee hakemaan sitä. Se on aina pahan näköistä, kun tuolla tullaan sivuttain alas, mutta jos maa merkit millään paikalla, niin rottan vaan hymyilee ja tulee tänne polttelemaan pipua ja nauraskelee, että aivan hyvä kyllä. Nyt tässä menee sitten hiipun verran aikaa, kun sieltä kaivetaan kaveri ylös. Jos näyttää peukkua, niin annetaan kunnan iso käsi. Muuten. Ja peukut ylös nimittäin. Rottan Rauskeiter! Iso. Ja kutos päätös. Kokonaisuudessaan hyvin lyhyt repäisy. Kämpin ate selvittää sen täysillä pisteillä. Rysimenä on tehty. Ja tämä on kuulostaa.